Terve, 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 tässä taas Korreliaa. Täällä olen sitten Frostfailissa. Kuten nyt monet ehkä tiedättekin jo, niin viime yönä tuli tähän peliin aika suuri päivitys. Se on tietysti yö meille, mutta amerikkalaisille se on todennäköisesti ilta. Elikkä, mitä tänne peliin on sitten tullut? Niin, tänne tuli Dark Winters. Ja menen sen heti. Mitä täällä, ja mitä siellä voi tehdä sitten? No, siellä voi tehdä questeja tai sitten mennä PvP:hen. Itse teen questit ainakin. Ja tämän mukaan nyt, niin hyvikset ovat johdolla, pahikset ovat häviöllä. Jos olette pahisten puolella, tehkää näitä pahisten questeja, niin mitä minä olen tehnyt, meikä kaikki jo, niin kaikki menee hyvin. Ja sitten täällä on Evil Merkisoppi. Kannattaa, jos olet pahisten puolella, kannattaa tehdä niitä. Ja täältäkin on questit vähentyneet. Ne vähenevät sitä mukaan, kun teet toisia questeja. Eli jos teet questeja, tee pahisten questeja, koska pahisten täytyy voittaa. Ja mitäs tänne sitten on tullut? Dark Winter Arres, tämä on Darken Shoppi. Täältä saa Legion Doombringerin, Holiday Paragon Platen ja Holiday Paragon Helmin, Legion Neko Wife Erin, Legion Neko Wife Etten. Kyllä. Ne ovat rare-esineitä siis. Kaikki toden oikeasti. Siis tämäkin on käsittääkseni rare, en ole ihan varma, mitä pitäisi olla rareja. Mutta nämä ainakin ovat. Se on siis joku kissa tai mikä siinä onkaan siinä päällä. Mutta kuitenkin, itse olen tehnyt tätä questia jo ja teen ne loppuun, mutta nyt vielä. Paitsi, no oikeastaan voisin tehdä ne loppuun tässä vaiheessa. Katsotaan sitten Spread the Light. Tässä ne keskitän tehdä. Juu. Eli näitä pitäisi tappaa sitten todennäköisesti. Täällä on Jemu. Mitä Jemuli tekee? Ei jum... Tämä on nyt outo juttu. Jemuli on täällä. Ei jumavation. Miten ihmeessä se tuolla voi olla? Mä en ymmärrä yhtä. Näitä täytyy tappaa siis 12 näitä naisia. Eli Frostvale Villagereen ovat siis rikollisia. Noin. Tässä menee aika kauan aikaa. No, minä menen tänne. Niin täällä voi olla ehkä enemmän porukkaa, niin saa sitten tapettua nopeammin. Tämä voi vähän lagaa, mutta ei kai se haittaa. Niin, tässä välissä myös huomautan, että tässä on muuttunut sitten nämä menut. Eli ensimmäisessä menussa on generaali. Kaikki general. Äänet ja visuaalit ja serveri. Tiedot ja kellonaika. Toisessa sitten taas on nämä show-jutut ja tooltipsit. Ja kaikki koutu. Ja täällä viimeisessä on sitten nämä party-invisit ja tämmöiset invitet ja whispersit. Ja viimeisessä taas on accountti. Sinne on siis tullut help page ja lorepedia ja player handbook. Sitten siellä on manage. Ja logout. Ei mitään ihmeellistä. Mutta tämä on muuttunut. No tässä on lockout jokaisessa, mutta kuitenkin se on muuttunut tuon verran. Ei se kauhean sekavaa, mutta on se hienompi kuin se edellinen. Täällä on aika paljonkin. No, tämä quest on kohta tehty. Ja korostan sitä, että tehkää se questit vihollisen puolella. Anteeksi, pahiksen puolella. Niin, tuon Holiday Paragon Armorin platen oikeastaan saa myös sitten, voi saada tuolta Doom ja Destiny Wheelistä, ja sen saa myös tuolta sieltä Merkishopista, mutta siinä on nimessä sellainen etuliite kuin Fortuna vai mikä se olikaan, ja sitten toisessa on Doom. Et jos haluaa tämän, niin kuin minä haluan tämän, niin kannattaa hankkia tämä sitten. Se oli siinä se questi. Ja sitten Souls for Dage. Viimeinen kuesti. Näistä saa siis Evil Reputationia. Valitset, otatko Good Reputationin vai Evil. Mikäs tässä sitten on? Ja sitten taas täytyy tappaa näitä villakeneitä. Tuntuu, että olevan aika suosittuja. Kauhea vaikea kuesti. Ihan itteen vähän häiritsee, kun näin vaikea. Hyökkäsikö mä ton kimppu?
Jaa, juu, ei siitä saanutkaan. Vielä 4, niin kaikki questit on tehty. Sitten voikin jossain vaiheessa mennä tuohon PvP:hen, jos jaksaa. Toivottavasti olet pahisten puolella ja tapaat monta vihollista, koska silloin pahikset voittavat. Minähän en halua, että näistä esineistä tulevat pahiksen esineistä vai mikä se olikaan, niin tulee AC-esineitä. Vai mitä se olikaan se selitys siellä Design Notesissa. Voitte lukea sen sieltä. Voitte lukea sen sieltä, miten käy, jos jompikumpi tiimi voittaa. Toinen kärsii ja toinen saa tavallaan palkinnon tavallaan. Vielä yksi jäljellä. Koittaisi kuolla sitten. Viimeinen jäljellä. Noin. Pääsihän tätä pois. Oli viimeinen quest. Tuleeko tää video vai ei? Toivottavasti. Tai joku tämmönen. Joo, ei tullut onneksi. Mitä sitä sanoo nyt? Jaa, tää viimeisen questin voi tehdä näköjään monta kertaa. No mikä sinä sitten? Helppo tapa sekin. Mutta muistakaa pahiksen puolella. Muistakaa. Ja tuolta pääsee sinne Frostbrawliin. Siinä on vaan rewardsit. Tässä. The winning side each day will have their items added to their merge shop. The losing side will have one of their items added to the Asher. Joten muistakaa sitten. Siinä on day 1. Kannattaa voittaa. Toinen päivä. Voittakaa pahikset, niin saatte tämän ja tämän. Voittakaa pahikset, saatte nämä. Ne on ihan törkeitä noin. Voittakaa, saatte nämä. Voittakaa, saatte nämä. Merkishoppiin. Voittakaa, saatte nämä. Voittakaa, saatte nämä. Sitten nämä. Jännät. No, ihan se. Ja siitä. Go to rewards. Ja no, ja se oli toinen. Kuitenkin, sitten mennään takaisin Frostvaleen. Mitä siellä sitten on? Kuten tiedettiin, tuli juuri tuo. Myös tämä Lovecaster Classi. Ja se siis siellä on siis tämän Elemental Recommencerin Recommencerin skillit. Mutta koska minä olen rare kerääjä, minä hankin sen, koska minulla on myös Pinkomanceri, joka käyttää siis Necromancerin skillejä. Nyt ostan tästä Lovecasterin. Oi oi oi, sinun meni noin paljon rahaa, mutta ei se mitä. Sitten tehdään näin. Avataan tämä. Ja ai niin muuten, Frostfall ja Kuiplashoppi tuli kans. Muistuttaisin vaan. Jaa. Tuossa. Lovecaster. Klassi. Sitten tehdään tällä lailla, koska mä en tätä armoria oikeasti halua. Mikä mun haittaa, kun mä menetän sen. Onko tästä mahdotaan saada sitä? Noin, se oli siinä sitten ja sain rahat takaisin. Hyvä juttu. 200 jää ihan vielä, mutta. Noin, siinä on se klassi siis. Se oli ton taktinen. Klassihankkiminen. Kannattaa tehdä näin, jos et tosta tykkää tosta itse armorista sitten. Se on aika paljon meinaan tuommoista armorista. Sähän saatan kyllä klassin toisen sanoen sitten 100 Adventure Coinsilla. Sitten mä hankan. Ja rahaa muuhunkin. Ja sitten hankin vielä tämän. Nyt täytyy pankkiin laittaa jotain valitettavasti. Jotain sinne pitää laittaa, vaan en tiedä mitä. Laitetaan Evolved Leverage. No niin. Tässä vaiheessa sitten jotain muutakin voisi laittaa sinne vielä. Laitetaan, en mä viitsi laittaa sen. Laitetaan nyt sitten kuitenkin. Voi niitä jossain vaiheessa sitä lisää sitten. Joo, tosiaan käytiin hankkeita holiday parankun platen ja noin setin, niin
Legion tokenilla jos hyvä tuuri käy, jos jaksan. Legion tokenitahan mulla ei enää ole yhtään vai? Ei kun on 18, otan ne täältä. Ja nyt, no niin, sitten tuoli myös tämä Holiday Paragon petti. Ja M Battalioni nyt kun mä muistan missä se tarkalleen oli. Se muuten taisi olla tossa. No, mä menen tähän. Olikohan se täällä? Ei. Tässä. Täällä. Siinä maksaa 2000 Adventure Coinsia. Questit pitäisi olla aika hyviä loppujen lopuksi myös. Ostan sen nyt, koska minä tarvitsen sitä. Ja näytän niitä questiakin vähän. Millä sinne ovat. Ja sitten questit siis. Tästä saa vaan 2000 goldia ja XP, täytyy tappaa noita. No en tiedä miten niitä pitää tappaa. En ole katsonut tietoa vielä. Legion Free. Tästä saa 20 tokenia ja 2000 goldia ja 1000 XP. Ja tästä sitten taas saa 50 Legion tokenia. Minä en tiedä mitä tässä pitää tappaa. Join Dark Winter. En ota kantaa sitten siihen, että kauan sinne menee aikaa, kun sä hankit nämä sinne. Harmi vaan, että täällä sataa lunta. Mä olen taas täällä. Ja muli on täällä taas seisomassa. Mulla on nyt tää glassi, ihan väärä glassi käytössä. Unohdin sen päälle. Se pitäisi olla tämä. Tässä ei kyllä hyvää mulla käyttää tätä. Ai ai. Se, että tässä kauan kun tässä menee aikaan, niin se on sitten eri juttu. Tästä näkyy esineet. Spirit of Loyalty, Spirit of Love, Spirit of Good Will. Aika hankalia kuestia nämäkin tietysti, mutta aika hyvät palkinnot kuitenkin. Otetaan kuitenkin huomioon, että siinä on 50 tokenia. Suosittelen tätä questia siis. Tätä pettiä. No ei siitä sen enempää sitten. Ei vitsi, tähän puuttuu enempää. Näette tuolta wikistä nää, mitä sun pitää tappaa. Katsotaan, käydään täällä tässä välissä katsomassa. Jos ne täällä pitää tappaa jotain. Joo. En tiedä mitä. Ei siitä sen enempää. Join Doom. Sitten mennään pyörittämään vielä Doomi tässä vaiheessa ja sitten se on siinä. Videolle sitten paketissa. Tuleeko keltainen valo? Ei tullu. En saanut mitään järkevää. Noin. Tämä video oli siis tässä. Kiitos katsomisesta ja hei hei.